Varmaan ensimmäinen fiilis on sama kuin monella muullakin, että kun katsoo autoa ulkopuolelta, niin se kokee aika pieneksi. Ja sitten istuu siellä sisällä, käy takatiloissa katsomassa ennen kaikkea takaluukkua, että mitä siellä sisällä on. Se on aika iso auto kuitenkin ja se on oikeasti saman kokoinen kuin Qashqai. Että se niinku tuntuu ulkoisesti niinku katsottuna pienemmältä, mutta se on sen muotoilun ansiosta. Ja sitten päällimmäinen fiilis siihen, että onhan se niinku rohkea veto Toyotalta. Lähtee tekemään jotain kokonaan noin erilaista. Toyotahan on aikaisemminkin tehnyt, on ollut Urban Cruiseria ja muita, se kovin menestystä ei välttämättä tullut. Että katsotaan nyt, että joskohan tällä kertaa onnistuisi paremmin ja ainakin niin kuin tuote on monilta osin kunnossa. No se vähän yllätti mut, koska mä olin nähnyt sen tuolla Auto 2016 -näyttelyssä ja se jätti jollain tavalla se ahtaa vaikutelma. Ja nyt sitten tavallaan tässä livenä niin auto oli jotenkin paremman näköinen ja tilavamma oloinen. En tiedä mistä se oliko, kun ilma oli ympärillä, mutta positiivinen. Musta oli semmonen niinku rohkea auto. Sympaattinen. No se aika hyvin niin ilmentää tätä Toyota nykylinjaa. Ja se on ajettavuudeltaan ja jossain määrin ehkä ajokäytökseltään ja tuntumaltaan muistuttaa Toyotan uusimman sukupolven Prius-mallia. Ja siinä on aika miellyttävä semmonen jouhea ohjaus. Jousitus on niin kuin sopii hyvin perusajoon, pikkasen siinä on semmoista pintakovuutta tai sanotaan, että tietyt tienpinnan tärinät tulee läpi, mutta ei yhtään hassumpi paketti. Mitä sitten tuo radikaali muotoilu, miten se iskee sulla? Se on vähän semmoinen kanssa, nyt kun sen kanssa on auton kanssa viettänyt kokonaisen päivän tuossa ja kyllä siihen tavallaan niin kuin lämpenee siihen muotoiluun. Tekä sitä vähän ihmettelee ja muuta ja tänä päivänä, että jos sä haluat lähteä niin kuin uuteen segmenttiin uuteen, niin jollainhan sun pitää niin kuin herätellä ne ihmiset. Et sitten ja varsinkin jos halutaan niin kuin uusia asiakkaita, mikä tuossa on Toyotalla tapauksessa, että ei haluta niin kuin vanhoja välttämättä, niin jos tehdään niin kuin perustylsää, niin ei onnistu. Ja sitten niin vaan, että kun se radikaalisen muotoilu, niin että kuinka se kestää sitten aikaa, että onko tämä niin yhden sukupolven tuote, nis-tuote ja sitten se niin hävii kokonaan vai tuleeko jatkoon, niin se on jää nähtäväksi. Mutta kyllä oikeasti tuo muotoilu, niin siinä on niin paljon semmoisia hauskoja tavallaan niin kikkailua ja jippoiluja tehty, että kyllä siihen, niin kuin, mä tykkäsin siitä lopulta niin päivän jälkeen. No tämä on juuri sellainen juttu, että kun se näkee tuossa luonnossa ikään kuin livenä, niin se jonkun verran se radikaalisuus niin siitä pehmenee. Se ei olekaan niin radikaali. Et esimerkiksi kun usein verrattu Nissan Jukeen tässä, niin en mä vertaisi sillä tavalla, että tämä on erityyppi. Tämä on niin tämmöinen hieman kupeemainen katumaasturi, että ehkä se ei ole niin radikaali kuin sitä katsoo tuossa. Se on musta hauska. No se varmasti jakaa tietysti mielipiteitä ja se ei ehkä nyt ole kaikkein käytännöllisin, mutta että sanotaan tuolla Nissan Juken ja sen kaltaisten autojen kanssa kilpailtaessa, niin voi olla yksi ihan hyvä houkutin. No entäs sitten sisätilat, joka on tietysti tärkeä asia myös? No sisätiloista, niin ne oli positiivinen yllätys, että siinä on sanottu yllättävän hyvät sisätilat. Ja ohjaamojärjestelyt on aika mainiot. Siinä on semmoista ilmeessä tiettyä Toyotan konservatiivisuutta. Mutta ne on ihan toimivat ja modernit hallintalaitteet ja ohjaamossa on kaikki hyvin käsillä. Sekin tietti huomiota se, että se on selkeästi Euroopassa suunniteltu. Sen niin kuin näkee, että se niin kuin tämä on ajohybridillä. Ja se niin kuin istui tiehen hyvin, se ohjattavuus oli hyvä, se ei vedellyt mihinkään suuntaan. Mä ajoin jossain kohtaa ilman siis käsiä ja katsoin, että meneekö se suoraan ilman tätä kaistavahtia. Ja se meni suoraan. Hyvin tämmöinen eurooppalaisen tuntunen. Jätti hyvän kuvan.